Mun nimi on Mikko. Rupeen tekemään tällaista autokontsaa. Projekteja on tossa jäänyt vuosien varrella vähän huonolle tolalle. Tai ei nyt niin huonollekaan, ihan kohtuullisella säilytyksellähän on tuossa vähän hakenut välillä motivaatio ja tietysti rahaakin on sellainen, mikä näihin nyt autoihin aika isossa osassa yleensä on. Ei noista mikään kovin halpaa on, vaikka miten kuvittelisi halvalla jotain tekevänsä. Kaikki vaatii jonkin verran rahallisia resursseja ja eihän näitä olisi ikinä pystynyt tekemäänkään, jos ei olisi saanut töissä kulkea. Tämmönen pieni pintaraapasu vasta tähän, mitä nyt ehkä tulee homma pitää sisällään. Jonkin aikaa tuossa menikin, että ei tullut oikein tehtyä mitään autojen kanssa ja sitä lähdetään tässä nyt vähän korjaamaan. Nyt tässä on viimeiset ajelut aika lailla alkaa olla sen verran nuo isommat väylät jo suolattuja, ettei kehtaa kamarollakaan lähteä sinne enää seikkailemaan. Mennään pikkuteita myöten täällä. Niin tällä hetkellä harrasteautojen ajossa mulla on tää Z28 Camaro. Tää on 98 vuosimallinen ja tää on ollut mulla tällainen kesän käyttöharrasteauto ja ostin tämän tuossa kesäkuussa ja aihe sinänsä oli jo tosi hyvää mun mielestä ja sain ihan mielestäni järjelliseen hintaakin tän ja varsin mukava auto ajaa pitempääkin matkaa. Menee tosi pienellä kierroksilla tuolla isommilla teillä. Visuusti satkualueella niin kuin nopeusrajoituksilla niin kierroksia ei joku semmonen noin 1500 vai onko jopa vähän alle. Sen myötä myös todella taloudellinen auto, että parhaimmat kulutuslukemat tässä nyt on saatu semmoista 8,6 litraa satasella. Pikkulohkosevyille niin mielestäni varsin asiallinen. Vetoja tuntuisi olevan autossa ihan hyvin, että moottori on hyvässä kunnossa. Ehkä vähän vie öljyä, mutta se on tainnut olla tämän moottorityypin ikään kuin semmonen tyyppiominaisuuskin, mikäli olen antanut itseni oikein ymmärtää. Tässä on sellaisia pieniä käyttöparannuksia vielä, että tarvitsisi tehdä, että toi kytkin ainakin jostain saa välillä seisoissa ilmaa sisäänsä ja siinä on yksi mahdollisuus lähteä, se on vähän arvokas, vaihtaa semmoista Thick Performancen pääsylinteriä tuohon ja olen vähän pohtinut, että voisikohan se paketoja tilas kerralla tuolta Jenkeistä vähän muutakin palikkaa, niin voisi tuossa talven aikana koittaa väsäillä paikalleen. Se voisi samalla laittaa tuon kytkimen pikailmauslinjankin paikoilleen, niin helpottaa hiukan sitä käyttöönottovaihetta taas. Alustaa voisi jotain pientä semmoista wheelhoppia tuossa on ehkä havaittavissa jossain nopeammissa lähöissä, niin näihin on noita alatukivarsia tonne alkuperäiseen 10-pulttiseen taka-akseliin tuentaa on tupattu vaihdella, niin voisi olla sellainen ihan kohtuullisella rahalla selviäisi. No kytkiosat on paljon kalliimpia kuin ne. Ja on tässäkin jotain pientä madalussarjaa, niin voisi olla toi säädettävä Panhard Tango 1. Panhard Tangon siirtosarjakin olisi tällaiseen valmiina saatavilla, niin se voisi pikkasen auttaa putkiston ajoittaista resonointia runkorakenteisiin. Tämä kyseinen siirtosarja tuo siis siihen samalla pakoputken sijaintiin vähän lisää tilaa. Siinä on sellainen alaspäin viettävä mutka siinä jälkiasennusosassa ja siihen tulee aika reilusti tilaa pakoputkistolle. Niin katsotaan, jos laittaisi samaan tilaukseen näiden kytkiosien kanssa. Toinen käyttöharraste, mikä tässä on nyt ollut itsellä tänä kesänä, niin AV11, eli ykköskorimallin Toyota MR2. Mulla on niitä parikin kappaletta. Toinen on tällä hetkellä vähän jalostusvaiheessa, mutta toinen pääsi nyt tänä kesänä tuossa elokuussa pitkästä aikaa tien päälle ja tuli tehtyä vähän korroosiokorjaustöitä tuossa tai niitä tuli tehtyä jo aikaisempina vuosina, kun se jäi seisomaan mulla ja yritin ehkä vähän haukata liian isoa palaa, ruveta tekemään pikkasen liian hyvää jälkeä, niin ei oikein huvittanut enää silloin ja meni vähän makuun siitä hommasta ja tuli otettua tähän autoharrastukseen aika lisää ja
ystävien eteenpäin potkimana sain itteni niskasta kiinni ja rupesin tekemään töitä niiden ruostevaurioiden korjaamiseksi loppuun taas. Ja no, arvata saattaa, niin pienistä lisätöistäkin, niistähän monesti eskaloituu vähän isompaakin. Niin tää ei ollut taas siinäkään suhteessa yhtään erilainen tilanne. Lisätöitähän riitti loppujen lopuksi sitten ihan jonkin verran ja tuli pajotettua käytännössä pari kuukautta sitä autoa. Lopulta ihan hyvä setti. Sain ihan asialliseen kuntoon. Aikaisemmat korjaustyöt olin tietysti tehnyt ihan kohtuullisen asiallisesti ja sitten tein sellaisen päätöksen, etten lähde ees turhaan niin kaunistelee kaikkia kohtia, että vedin vähän väriä niskaa ja tien päälle. Ja auto tuli tehtyä sellaista perushuoltoa ihan alusta puolelle, kuluneet osia vaihdettua uusia ja pelin vaihtoa ja tällaista. Muuten toimiva peli, niin en lähtenyt mitään yliampuvaa rakentelua harrastaa, että ei muuta kuin ajokuntoa ja leimalle. Ja hyvin valmisteltu laite ja katsastusmiehen sanoin, oothan sitä vähän pajottanut tuota laitetta, niin saattoi todeta, että no joo, olihan siinä vähän korjattavaa. Eipä tullut korjauskehotuksia. Jossain vaiheessa voisi pitää sellaisen pienen esittelyn, vähän näyttää, että minkälaisia nämä oli nämä kaikki tämän kesän ajokit, millä tuli ajeltua. Että tuli vaihdettua tuossa tämmönen moderni sähköpemmari pois ja ostettua tää Cevy. Kai se sisäinen bensalenkkari sen verran vahva kuitenkin tuolla oli, että totesin, että ei ole mun juttu vielä toi. Eletään vielä sopuisasti menneisyydessä. Joo, tällaista jotain autokontsaa tässä nyt voisi ruveta sitten vääntämään, kun näitä projekteja on tuossa oottamassa. Niihin voisi lähteä sitten laittamaan mahdollisuuksien mukaan aikaa ja rahaa vähän kiinni, että ei nyt tietysti lähdetä hulluttelemaan mitään. Autokontsan lisäksi mulla olisi tietysti vähän ehkä venehommaakin tarjolla, mutta katsotaan, saattaa olla tuo rahatilanne vaikuttaa jonkun verran siinä vielä enemmän. Nähtäväksi jää, mitä tehdään. Sellainen olisi tosiaan tarkoitus, että yrittäisiin pitää tätä kanavaa niin kuin sillä tavalla ihan kohtuullisella sykkeellä hengissä, että tehdään semmoista satunnaista kontenttia, mutta kuitenkin riittävän tasaisin väliajoin, että kestää homma ikään kuin hallinnassa ja ehkä jopa joltain osin kiinnostavanakin. Sitä tietysti toivoo ja ei mitään, laittakaa kanava tilaukseen, jos homma kiinnostaa, niin minä kiitän. Ehkä on tuon työpuolesta tullut yhä enemmän puhuttua kaikkien tuntemattomienkin ihmisten kanssa ja miettinyt, että paljonhan tätäkin autoharrastustoimintaa yhä edelleen ihmiset tykkää tehdä ja seurata. Ja mikäs siinä, sehän on varsin mukavaa hommaa. Kyllä mä oon saanut paljon iloa tästä autoharrastuksesta. Pitää antaa kyllä ystäville kiitosta, että on jaksaneet potkia mua eteenpäin, että ei ole tullut heitettyä kirvestä kaivoon näissä projektihommissa ihan tyystin, että aika lähellä oli jo, ettei tullut myytyä harrastekalustoa kaikkea pois tässä viimeisten vuosien aikana. Se on käynyt useamminkin mielessä. Vielä tänä keväänäkin oli oikeastaan vielä tarkoituskin myydä esimerkiksi MR2 pois, mikä tuli leimattua, mutta perhana sentään, kun sehän oli niin mukava ajaa, että eihän sitä haluttanut enää myydä. Toisaalta hyvä, ettei tullut myytyä, koska se kävi mulla tuossa varsin tarpeelliseksi, kun tuli tähän Cevyyn kaikenlaista enemmän ja vähemmän pakollista huoltohommaa, mitä piti tehdä pois, niin autohan oli jumissa tuossa autotallissa ihan viikkoja. Nääkin kun näitä huoltohommat ja muut tällaiset, niin kun ne ei aina ihan nakspam maaliin mene, niin ne ottaa se omaa aikansa kyllä kaikki. Aikaa on rajallisesti ja joutuu aina pohdiskelemaan, mitä kerkee tehdä, niin koitetaan saada siitä senkin myötä kaikki mahdollinen ilo irti ja jakaa tätä autoharrastamisen ja koneiden, veneiden harrastamisen ilosanomaa muille. Tää on varsin tervettä ja ammattitaitoa muun muassa edistävää hommaa. Näistähän on moni tehnyt jopa itselleen ammatin. Mulla ei ole ehkä sellaisia haaveita niin paljon ollut, mutta on se aina ollut semmoinen tietty takaportti, että jos ei mitään muuta ikinä löydy, niin kyllähän näitä voi tehdä vaikka hätäpäissä töikseenkin. Nykyään vielä mulla on ollut tommosen reilu 5 vuotta aika kohtuullisen hyvä kotitalli.
missä pystyy tekemään autohuoltotöitä, niin kyllä siinä pystyisi tekemään vaikka asiakashommiakin tarpeen tulla. Mutta joo, eipä tässä oikeastaan mulla enää enempää, että laittakaa kanava seurantaa ja koitetaan tehdä teille hyvää kontenttia ja hyvää tulevaa talvea ja odotellaan taas innolla kevättä. Päästään kaivamaan kaikki herkulliset harrasteautot esille. Kiitti, moi!